me haluttaisiin, että saavutettaisiin maailma, jossa tulevaisuuden saamelaisnuorten ei tarvitsisi työskennellä näin aktiivisesti kaikkien ongelmien suhteen. Minun nimi on Helmi Lietoff ja mä olen saamelaiskäräjien nuorisoneuvoston jäsen. Mä olen kulttuurisaamelainen nuori ja opiskelija. Ihmisoikeuksien muodostaminen on mulle tärkeää, koska ihmisoikeudet ei toteudu. Ei Suomessa saamelaisten osalta, ei myöskään Euroopassa tai maailmanlaajuisesti muiden ihmisryhmien kohdalla. Joten mä työskentelen minun omien kuvien oikeuksien puolesta. Tällä hetkellä saamelaisnuoret kohtaa haasteita esimerkiksi saamelaisten itsemäärittelyoikeuden suhteen. Suomessa varsinkin saamelaisiin kohdistuu saamelaiskäräjälain puutteessa monia vaikeuksia. Kansainvälisistä sopimuksista niin Suomi ei ole ratifioinut esimerkiksi ILO-eksklusiivisia-sopimusta, vaikka esimerkiksi Norja on ratifioinut sen 90-luvulla. Tällä hetkellä konkreettisimmin näkyy saamelaiskäräjälain uudistaminen. Tämänhetkinen laki ei vastaa saamelaiskäräjien ja saamelaisten näkemystä. Ja tällä hetkellä me odotetaan, että se vietäisiin läpi niin kuin nykyinen hallitus on luvannut. Lisäksi tietenkin ilmastonmuutos ja sen vaikutukset meidän kulttuuriin ja elinkeinoon, koska arktisilla alueilla ilmastonmuutos etenee paljon nopeammin ja vaikutukset näkyy jo nyt. Lisäksi maankäytölliset oikeudet, eli vihreän siirtymän hankkeet, jotka hyväksikäyttää luontoa niin Saamenmaalla kuin muuallakin ja valjastaa meidän ympäristön, valtioiden ja energiayhtiöiden käyttöä. Viimeisimpänä merkittävänä esimerkkinä on Fuusenniemen Laadeton tuulivoimapuisto, eli siellä Norjan valtion osittaisessa omistuksessa oleva energiayhtiö Statkraft on pystyttänyt tuulivoimapuiston, jonka Norjan korkein oikeus 2 vuotta sitten totesi laittomaksi. Sen lisäksi koko ajan tehdään uusia suunnitelmia. Ruotsin puolella Kirunassa on kaivoshankkeita Norjan ja Suomen rajalle. Ja suunnitellaan rakennettavan uusia tuulivoimapuistoja. EU ei toki ole vielä tehnyt mitään kattavaa linjausta saamelaista ja alkuperäiskansakysymysten suhteen. Eli sitä me toivottaisiin ihan ensimmäiseksi. Sen lisäksi tietenkin toivotaan, että esimerkiksi tämän Fuusen asian kanssa EU taisi tiukemman linjan, koska tämä tuulivoimapuisto tosiaan rikoo niin Norjan omien lakeja kuin kansainvälisiäkin lakeja. Lisäksi tietenkin tämä saamelaistietoisuus, saamelaisten kuunteleminen päätöksenteossa, esimerkiksi Suomen rohkaiseminen näiden omien lakien kansainvälistenkin sopimusten ratifioimiseksi ja ratifioimiseksi.